Nyt se meni ehkä pikkasen ohi jo. Niin kun se pahin myräkkä meni. Oi, blin, tää chuta meni sinne parkkapille. Mä en oo tehnyt se samalla. Niin autolla? Autolla. Niin, no toi tulee hei mopolla, se on hieman eri asia. Hieman minä ajan sitä 60. No mitä sillä on väliä, mutta mopolla se on eri juttu. Langaton verkkoyhteys ei ole yhdistetty. Se on nyt mennyt vähän. Se on mennyt nyt vähän niin kuin eteenpäin. Tää pahin juttu on mennyt ohi jo. Kyllä on. Joo, ei jyrise enää tässä lähellä. Tuon salamoita niin pirusti, että ei ole kyllä ennen näkynyt. Ihan koko ajan. Nyt ei tuule enää. Tässä tuuli, kun se tuli ihan todella nopeasti. Se menee tonne nyt tän aitooseen päin. No niin. Aleksi tulee. Aleksi tulee. No, se oppii nyt tulee vähän aikaisemmin kotiin. Varokaa, se ajaa tän mopon tänne. Tänät sä? Daniel. Pois sieltä nyt! Pois! Daniel! Oliko mukavaa? Siellä on puita kaatunut tielle joku 13 yli. Mä menin kahden yli sillä just pääsin. No niin, mähän kannattaa tulla varmaan vähän aikaisemmin kuin mä sanoin. Nyt sä uskot.